ja sen valmentaja Vasili Viktorin poika Tihonov oli tänään pakkoraossa. Vain voitto Jokereista jatkaisi semifinaaleja. Selene ja Janetski pelaavat todella hyvin. Ja uskon, että jos Essat tänään voi pelaa oikein aggressiivisesti, Essat voi voittaa. Sinä otat Janetskin ja Selänteen erikoiskontrolliin. Joo, joo. Samaan aikaan, kun Essat punoi juoniaan päiväharjoituksissa, Jokerijuna puuskutti kohti Poria. Isonmäen hallissa oli tarjolla sekä kannattajille että Jokeripelaajille tuo odotettu pahanmakuinen Tihonovin menu. Essat piti valmentajansa sanan ja taklasi lujaa ja nousi vaarallisesti tilanteisiin. Harri Lönnberg järjesti Jokke Heinäselle avausmaalipaikan ja näin alkoi pelin luonne paljastua. Sitten sekakentällä ylivoimatilanteessa Heiskanen kiertää maalin takaa, antaa Kaskelle vähän biljardia ja Heiskasen lyöntilaukaus puolustajan jalkojen välistä. Essat johtaa jo vajaan 7 minuutin pelin jälkeen 2-0. Ja kun Kari Takko torjui harvat jokeriyritykset tässä Mika Välilän noston, peli alkoi maistua pelatulta. Jokerit pääsi mukaan vasta 4-0 tilanteessa. Marko Halonen ohjaa kavennuksen, mutta siitä tulee Pyrroksen voitto. Mies kannetaan kentältä ja on tiistaina pelikyvytön. Lopullisesti Jokerit taintuu Janne Virtasen toisesta maalista, peli 5-2. Koton aina lataus, se on hemmetin hieno meni ja tehdä hommia. Tuo yleisö kannustaa, lataus löytyy näihin peleihin tietysti itsestä ihan. Tosiasiassa puhuvat ässiä vastaan nyt. Joo, pakko se voitto sieltä ottaa, finaaleisi meinataan mennä. Millä eväin? Tappo tahto. Helsingin IFK Jypp Hockey Team 6-4 tänään ja otteluvoitot 2-2, Ässät Jokerit 6-2, otteluvoitot tässäkin parissa 2-2, ratkaisuottelut pelataan tiistaina.